Morjesta taas. Sitä on 32 astetta pakkasta ja nyt me lähdetään kokkelemaan, että miten tämä auto taas pelaa ja lähteekö se käy. Tosiaan siitä oli sitä akkuongelmasta jo monta kertaa ja monta videoita tässä tullut tehtyä. Ja vielähän se minä vähän huolestunut olen siitä akkuhongmasta. Eli minähän käytin sitä silloin 15.12. huollossa siellä Vaasan lähellä. Ja siellähän ei saa sitä ikkupäivityksiä vaikka mitä tähän ajettua. Niin periaatteessa tämä nyt pitäisi pelata. Ja onhan se nyt muuttunut pikkusen se tilanne tässä. Minä kerron siitä vähän ajan päästä lisää. Mutta nyt voisin oikeastaan pikkusen kertoa tässä ulkopuolella, mitä tässä on muuta tullut, niin tämähän auto saa pikku pusuun tuossa parkkipaikalla. Tästä näin. Tuohon joku poksotti, niin ei muuta kuin muovithan siitä meni rikki kokonaan. Että sille kävi kippeesti raukalla. Että on ne herkkiä tässäkin. Tässä on vissiin tämmöisellä pakkaspäivänäkin, niin se on niin kovaa tuo muovi, että se herkästi paukahtaa ja vaan hajoo sitä ympäri. Tai tämmösiä ne näkyy vaan olevan. Niitä on. Pahikoja aina sattuu. Joo, mutta semmonen. Siitä tuli 200 euron mökky. Ja silloin tosiaan, kun kävin silloin 15 päivän huollossa siellä Vaasassa, niin tuota, ja vihän siinä matkalla semmonenkin, että ne poliisi ja ne valvontakamerat siellä tien varressa, niin nehän ne rupesi vilikuttelemaan tälle autolle. Ja nää voin tässä näyttää teille kuvaa, niin tosiaan tää video niin kävi tosiaan sille, että kun yhdesti ajoi ohi ja oli ihan selvästi sitä alinopeutta siinä autossa, niin ei muuta kuin valo vilahtaa. Ja sitten kun minä ajoin toisen kerran ohi, eli käynyt takaisin ajoi uudelleen, niin sama homma. Ja se on mikä on mielenkiintoista, niin se ei kenellekään muulle välähelle kuin meille. Se ei, toisten autosta ei tykää. Mutta perketi, että on muuten kylmä tähän istua tämmöisellä pakkasella. No näyttää yhdestä niin ensinnäkin voltit. 12.6, eli voltit on ihan ok, niin pitäisi lähteä käymään. Niin ei muuta kuin start ja kato, sieltä se herräille voltit nakkelee vähän miten sattuu, mutta auto lähti kuitenkin käymään. Ja siinähän se ruvettaa näkemään, että ruppeeko se tämmönen auto nytte tämmöisellä pakkasella oikeesti lämpimään. On kyllä, ratti on niinku ajaa saakeli vanha ajaa rattorilla, mutta eihän sille voi mitään. Silläpä me lähdetään pikkusen kokkelemaan enempi tätä. On kyllä jäykkä on kyllä ohjaus aina. Kyllä se huomaa, että pakkanen se on nyt. 30 näyttää tämä auton mittari. Sehän piti sitten tuota kameraa kiinni, kun näyttää, että pyörii kun puolukka. Enkä sano missä nyt tässä tapauksessa, niin ei jää tuonne nauhalle kaikkeen talteen, mutta tuota. Ongelma on monia ongelmia nyt unehtu, mitä oli edes sanomassa, mutta otan ihan minä sitä akkuongelmasta, niin tosiaan siellä Vaasan puolellahan sitä käytettiin tätä autoa nyt siellä päivityksessä ja samalla tehtiin se vuosihuoltokin, joka oli paljon halvempi kuin täällä paikallisella liikkeellä. Ja sitten sieltähän löytyi sieltä päivityksiä niin useampi, eli kaikkien kaikkiaan siellä tehtiin 4 päivitystä ja taas minä joku 4 tuntia aikaa, että hittaatan on nämä pirhana alupa niitä päivityksiä ottamaan vastaan, että ei vois uskoa, että niin takkaa on. Se vaan jatkuu ja aina hiastui se vauhti, mutta lopussa ne saatiin sitten tehtyä. Minä olin itse silloin, mitähän minä olin joskus 11 jälkeen yöllä takaisin täällä kotipaikka kunnalla, että myöhän ja pitkä päivää siitä tuli, mutta eipä sitä kun ei muuallakaan niitä päivityksiä saa. Niin tosiaan yksi päivitys oli joku ihan muu ja sitten oli 3 päivitystä oli niitä ikkuun liittyviä päivityksiä, jotka todennäköisemmin vaikuttaa tähän 12 voltin akkuongelmaankin. Ja itse mitä nyt on testeissä huomannut sen jälkeen, niin on nyt toiminut paljon järkevämmin. Eli tämmöisellä pakkassäällä se niin kuin lattaa tuolla 15 voltilla suurin piirtein. Ja sitten kun on lauhempi ilma, niin se menee sinne 14 volttiin. Eli se ei nyt niin sanotusti ylilattaa ainakaan sitä akkua. En tiedä, onko se aiheuttanut mitään ongelmia, hajottanut sitten sitä tai jotakin tehnyt. Mutta silloin ennen vanhaa se oli koko ajan, niin se melkein sitä 14.9 työnti. Oli akku tyhjä tai täysin. Ja
ei se varmaan pitemmän päälle hyvää sekään tee. Eli osaa nyt säädellä paljon paremmin tuota lattauspuolta. Sitten toinen, mitä minä olen tässä huomannut, kun mulla on ollut akussa nyt se testeri aina välillä kiinni, niin sehän on edelleen niitä piikkejä on välillä. Eli se jotenkin sinne tarkistaa, kun se Bluelinkki jotakin tästä autosta ja se lähettää jotain tietoa ja siitä tulee se piikki sinne tai jotain muuta, niin niitä on nyt huomattavasti vähemmän. Eli niitä ei nyt ole niin paljon kuitenkaan, mitä ennen vanhaa on. Ja sitten sanotaan, että se yölläkin, niin ne on kuin yhden kerran se sen tarkastuksen tekee, ja sitten se parissa minuutissa, niin se puottaa sen tarkastuksen alas ja sen jälkeen kulutus loppuun. Tietysti onhan se sen pari minuuttia, se on se 6 amperia suurin piirtein, mitä se vie tämä ajotietokone ja kaikki muut härpäkkeet, kun se käynnistelee pinne henkki. Mutta se ei ole paha. Sitten toinen muutos, mikä tähän on tullut, se, että kun minä pysäytän auton ja sammutan auton, niin sen jälkeen minuutissa kahdessa, niin amperien kulutukset laskee sinne lähelle nollaa. Ennen vanhaahan ne oli silloin aikaisemmin, niin vähän mittasin sitä, niin oliko se 10 minuuttia, jopa 20 minuuttia parhaillaan sitä 6 amperia imi. Eli siinäkin on positiivinen muutos tullut. Eli epäilisin, että se päivitykset on ehkä auttaneet. Mutta sitten taas itteni vähän jännittää se, kun minähän ajelin sieltä Vaasan puolelta silloin kotiin. Ja Nivalassa kävin silloin pikalattauksessa. Niin sitten kun minä otin pikalaturista tämän auton irti ja tulin autoon, painasin auton päälle, yhtäkkiä voltit putos alas, ajotietokone sammu ja rupes rämppäämään niin kuin olisi akku tyhjä se 12 voltin akku. Sen jälkeen mä löin virrat pois päältä. Ja ei muuta kuin vähän ajan päästä käynnistin uudelleen, niin se toimi kuitenkin. Voltit oli silloin jossain 11 suurin. Se oli vähän mystinen ja kyllä säikkätti sen päivityksen jälkeen, että mistä se johtui. Mutta voisiko olla sitten, että siellä huollossa piettiin ovia auki ja kaikkea mahdollista muuta, niin olisiko ne akku tyhjentynyt silloin sen verran? Eli se 12 voltin akku, että se ei kerinyt yksinkertaisesti lattautua vaan täyteen. En tiedä, olisiko siinä sitten se syy ollut siihen. Mutta sen jälkeen tosiaan ei ole ollut silleen niin kuin tuo akun kanssa ongelmia. Että jotenkin tuntuu, että ehkä tämä nyt toimii. Hankalaapa se on sanoa. Mutta kyllä siellä oli paljon niitä kommentteja, oli, että joltain oli sitä väyläongelmia, ei oli tutkittu. Että sitähän oli silloin eppäli minullakin, mutta sitä kun ei sinne huoltoon kannata sen takia vie moneksi kukkavaksi seisomaan. Että ehkä sieltä vielä väyläpuolelta joku ongelma löytyy, joka aiheuttaa myös tätä tyhjenemistä. Että oliko tämä sitten nämä ikkupäivitykset semmoinen nopea hätä varaavaa siihen, että saadaan nopeasti korjattua se tilanne ja vietyä vähän eteenpäin, että saadaan sitä pianselvittelyaikaa järjestettyä. Näitäpä on kaiken näköisiä, että mistäpä näistä aina tietää, mitä ne suunnittelee ja miettivät sillä puolella. Mutta nyt vaan jännityksellä oikeastaan mennään eteenpäin ja katsotaan, että miten kauan se toimii. Ja sitten tietysti odotellaan sitä päivitystä, jos siellä väylissä löytyy se vika, mikä todellisuudessa aiheuttaa tämä ongelma. Niin odotellaan niitä ja katsotaan, että onko niistä sitten mahdollisesti apua. Nyt minä olen saanut tosi paljon noita viestejä niin kuin muutenkin, niin muillahan on samoja ollut asioita, että niin kuin tuota 12 voltin akkua, niin sitä ei tarkkuus sekoiteta tai ei vaiheta mielellään kenellekään. Sekoitetaan aina vaan asiakkaalta laskutta. Oli sitä tarkkuutta tai ei ollut tarkkuutta. Ja tässä tapauksessa, kun se kuitenkin tämä auton järjestelmä aiheuttaa sen, niin kyllä minun mielestä sillä takkuu edelleenkin vaan on. Ja sitä paitsi mullahan silloin ei ollut, nythän silloin on päättynyt sillä 12 voltilla se kahden vuoden takkuu. Eli nythän sillä ei periaatteessa ole takkuuta, mutta jos tämä auto edelleen hajottaa sen akun, niin kyllä sillä takkuu pitää sillä akulla vaan olla. Sitä ei pääse yhtään mihinkään. Eli koittakaahan vaan siellä kovasti vaan vaatia niitä takkuita kuntoon. Että se hyntää puoli nyt koittaa jostakin syystä luistella. Vaikka ei se nyt heille hirveän kallistikin ole, että onko se 60 vai 70 se akkuhinta. Mutta
Onhan se tietysti heillekin, kun saavat sen rahaa vaan jostakin muualta revittyä, niin ei tarvitse itse niitäkään maksaa. Mutta auto alkaa olemaan sen verran lämmin, että kyllä täällä jo rukkaset kärsii nyt tässäkin ajomatkassa ja ottaa pois. Että eihän tässä on nyt olisiko 10 minuuttia, niin kyllä täällä sisällä jo tarkenee. Ei ihan sortseissa vielä, mutta kyllä täällä nyt sille jo käsineet voi heittää käsistä. Eli pakkastesti on ok. 12 voltin ajoakku on tällä hetkellä ok. 80% oli meillä tämä iso akku, kun lähettiin, ja nyt on jo 6% mennyt. Mutta niinhän ne imee polttomoottoriautotkin, että kyllä ne pakkasella vaan syöpii vähän enemmän kuin muu. Eihän se tää pakkasella ajaminen niin edullista ole. Mutta täällä näkyy sitten näitä kulutuksia, varmaan oltiin tuossa välillä jo kahtonut, niin siellä on 7 kilowattia ottaa, tuota, jos painetaan kaasupohjaa, niin oho, 150 saatiin pohjat. Aika hyvin. Sitten lämmitys ottaa 3,6 tällä hetkellä, se otti 6 kilowattia silloin alussa. Ajo polttimot, valot ja muut härpäkkeet viipi 0,53. Ajo akkuun lämmitys ei tällä hetkellä vie mitään, koska minä olen ottanut sen oikeastaan tuota asetuksesta pois. Että se on vähän niin kuin sanotaan, että sille ehkä jopa turha tässä vaiheessa, jos ei minkään pikalaturita vastaavaan viemässä. Ja muutenkin se on vähän outo se lämmityksen laittaminen, että ei ole mikään hirveän yksinkertainen, että aina niitä lattauspisteitä sieltä tuota kartalta kaivaa, että se osaa lämmittää yhtään mitään. Ai niin, tässä autossa, tämähän on se pöljäominaisuus, että aina tulee tämä reunan tunnistu, niin aina pitää joka ikinen käynnistyskerta tätä painaa, niin siinä on se toinen huono puoli tähän auttuun. Mutta muuten, kun te olette sanonut sitä, että uskaltaako tätä enää ostaa ja onko tämä hyvä auto, niin kyllä minä sanoisin, että tämä on yksi parhaimmista autoista. Että mulla on ollut Opelia, Hontaa, Volokkaria, Transittia, kaiken näköistä muita autoja. Eli aika paljon autoja, niin kyllä tämä on edelleenkin se yksi parhaimmista, mitä minulla on vaan ollut. Eli kyllä minä uskallan tätä suositella edelleen kaikille. Ja mikä on nyt tuolla netissä lukenut, varsin niillä pakkapäivillä, niin kyllä näitä 12 voltin akkuongelmia on vaan ollut niin monella muullakin, että palaamista ja että ei se tämä auto ole millään osin ainut sen puolesta. Ja sitten jos ei ole näitä ongelmia, niin sieltä ehkä joku muu ongelma on, niin kyllähän ne niitä riittää vaan, niistä ei vaan pääse mihinkään, mutta on tässä hyviä puolia tässä autossa niin paljon, että kyllä minä tätä uskallan edelleenkin suositella. Ja yksi hyvä puoli on myös tuo 230 voltin järjestelmästä, kun sitä sieltä akustosta, kun saa otettua sitä virtaa sillä erillisellä adapterilla ulospäin. Esimerkiksi mökillä saapi hyvin katsottua TV:tä, kaikki laitteet toimimaan, tietokoneetta latattu ja niin edelleen. Se on kyllä aika näppärää toiminta, vaikka ei mulla vielä semmoista mökkiä ole, missä mä sitä tarvitsen, mutta ehkä joku päivä sitä tarvitsee. Ja voi sitä kesällä vaikka mennä telttaan retkelle, niin siellä saapi potut keitetty, jos ei muuta. Eli plussaa siitäkin. Ja muutenkin, niin en minä tiedä. Kyllä minä ehkä mieluummin tämä kuitenkin ostan kuin sen Tesla. Tietenkin se Tesla on vielä semmoisen muovisempi, että kun katsottiin alusta sitä minun kolohuakkiin tuolta, niin minkä nähdään kolohu siinä Teslassa aluksi. Että voisi siinä olla vähän isompikin vielä, kun se on vielä semmoisesta kunnon muovista tehty. Tämä on se tietysti kevyempi, että saadaan sinne sitä kulutusta ainakin alas. Painavia pirhana autojahan nämä. Mutta nuo kun ongelmat vaan saadaan, nuo akkuongelmat ja kaikki muut, niin kyllä lähdetään uskottaa ostaa. Ja se takkuu tietysti toimiva, että kun se täällä aina paikallisella, kun ei ruveta yhtään mitään tekemään niitä päivityksiä laittelemaan, niin se on aika haastavaa ajella aina sinne moneen saa kilometrin päähän tätä autoa viemään huoltoon, mutta tulipahan sekin nyt kokeiltua ja toteutettua ja tehtyä. Ja kyllä minä silleen ajattelin, että minä vien kesällä uuden reissun sinne ja sitten käyn päivittämässä tämän auton taas ajan tasalle. Samalla kävin vaikka kesälomaan reissulla. Se on kuitenkin Vaasan seutukin, se on ihan hienoa. Hienoa paikka ja siellä on hienoja nähtävyyksiä. Ja vesistöä siinä taittaa enempi olla, mutta mukavaa siellä on kulukkeja kävätkään. Sinne vaan. Jees, nytpä sitä tultiin pihaan takaisin tässä. Aika jännästi tuossa hetki sitten, niin putosi tuo lämmitysteho.
nolla. Ja sen kyllä huomasi heti täällä sisällä, että kylmä täällä perkkitin rupeaa heti olemaan, kun se väliaikaisesti käypi tolleen alla. En tiedä millä tavalla se säätelee sitä, mutta... Mutta muuten tarkeni. Kohta lähdetään käymään vähän lasten kanssa tuossa ajelemassa pitempikin reissu, niin nähdään, että selvittäänkö sitä sieltä reissusta takaisin, vai jäähänkö sitä tuonne tien päälle ja hinuuria ootella, että lämmintä vaatetta aina pitää paljon panna päälle. Sillähän se sitten näkee, että on kokkeiltu aina pakkasella kunnolla tämä auto. Mutta semmoset tarinat tällä kertaa, nyt oikeastaan varmaan tämä akkuongelman kanssa, niin toistaiseksi jäähän tälle vähän niinku oottavalle linjalle. Eli nyt seurattaa tätä tilannetta ja totta kai siitä laitellaan sitten videota, jos siellä jotakin uutta selviää. Eli jostakin kumman syystä, jos tämä rupeaa jumittelemaan, eli jääpi tien päälle tai sitten rupeaa nuo voltit heittelemään liikkaa tai jotakin muuta tulee, niin kyllä minä siitä ajattelin nyt, että minä julkaisen sitten uuden videon ja kerron taas siitä tilanteesta vähän lisää ja tarpeen mukaan aina. Ja sitten tietenkin, kunhan se päivitys saadaan, se viimeisin päivitys tietoon, kunhan se on tullut, niin siitäkin laittelen sitten tietoon heti tänne tulemaan. Ja tietysti toivoisin teiltäkin, kun se jostakin kumman syystä se puoli, niin se ei oikein halua näitä tiedottaa eikä ilmoittaa eikä julkaise missä, että milloin niitä on tullut. Jos te jostakin saatte sen uusimman päivityksen, niin nakatkaahan tänne minun videoihin kommentteja tai laittakaa mulle sähköpostia tai savumerkkiä tai jotakin muuta, niin minäkin sitten tien käydä sen hakemassa ja saahan tätä tietoa ainakin levitettyä. Ja se kannassa varmaan se pahi on, kun se tieto vaan jääpi jonnekin ja kukaan ei tiedä yhtään mistään mitään. Niin olisi tärkeää, että saahan vaan kaikkien tietoa, jokainen älyä ja tietää käydä päivitykset hakemassa, jotka nyt vaikuttaa tähän. Että ei tarvitsisi kenenkään muu jää sinne tien päälle ihmettelemään näiden autojen kanssa ja odottelemaan hinuureita tai vastaavia apuja. Mut semmonen tarina tällä kertaa. Mutta kiitoksia, kun olette oikeasti kommentoinut ja minä koitan noihin kaikkiin kommentteihin tässä lähipäivinä nyt vastailla. Että nyt on vähän outelu ja seurannut tätä, että olisi jotain kerrottavakin, mutta oikeasti arvostan. Kiitos. Kiitos teille. Ja ei muuta kuin oikein hyvät päivänjatkot ja koitetaan selvitä näistä pakkasista eteenpäin. Ei muuta kuin moro moro vaan kaikille ja kiitoksia kun katsoitte ja pankkaahan kanavaa tilaukseen, niin pysytte ajan tasalla tästäkin tilanteesta vielä. Moro!